Hei nainen! Hei nainen! Saanko rinnoistasi pilkan kahvin maitoa? Moi iskä. Moi. Iskä, mikä sulla on? Ei oo mikään. Mä oon huolissani susta. Huole. Ja se on semmonen juttu, että... Mun kotiin murtaudutaan joka yö. No, on tässä yksi hyvä juttu. Nyt ymmärrän pyynnön, joka sai minut suuttumaan. Ime munaa! Okei, mutta hei, kello on aika paljon, joten... Kuule mun toive, mä haluan pois. Ja siis ihan heti. Ja mitä? Metsä vai sivaan? Tietenkin.